Hei, niin sulla oli vissiin se puhelin myytyvänä, oliko? Joo. Hei hetkinen, ootko sä se tyyppi, joka soitteli mulle eilen siitä? Joo, niin eikö se ollut puhe, että mä tulisin nyt tosiaan hakkaisin puhelimeen. Saat se maksusta ihan saman tien heti huomenna, kun mä saan mun pankkitunnukset takas sieltä pankilta. Niin... Ei tainnut olla sellaista puhetta, että jos sä haluat ostaa sen puhelimen, niin koko summa käteismaksulla nyt, tai tää keskustelu oli tässä. Okei, mutta eikö se olisi siis kiinnostais kuulla, että miksi mun pankkitunnukset siellä pankilla, eikä mulla itellä? Joo, ei kuule kiinnosta, että eiköhän tää ollut sitten tässä, että moro. Ei kun oota. No okei, saat se maksu nyt heti käteisellä, mutta annako sen puhelimen mulle nyt ensin, niin mä tarkistan kuitenkin, että se toimii. Käyn sitten hakkaan sen rahan tosta mun autolta sulle. Niin... Saat koskea siihen puhelimeen vasta, kun mä näen, että sulla ei ole mitään rahoja. Alkaa olla vähän huijauksen makua tässä. No ei, mitä sä voit sanoa noin? Ja sitä paitsi nyt kun mä muistelen, niin eikö se ollut niin, että se joka toista syytää aina itse oikeesti? Että etköhän sä siis yritä huijata mun tässä jotajankin? Siis apua, miten mä en niinku ollenkaan huomannut kyllä, että... Eiköhän tää ollut tässä, että heippaa. No okei, saat anteeksi tän kerran, mutta mä halusin kyllä oikeesti nähdä sen puhelimeen, niin kun mä lähden hakkaan niitä rahoja. Ja mielellä ottaisin se vaikka mukaan siihen autolle, sitten kun mä käyn hakkaan rahaa, että tiedät, että yritän ainakaan huijata mun nyt mitenkään tässä, kun tommosta aloit juttelemaan. Että jos nyt heti suostut tähän, niin voin pistää sitten vaikka kolminkertaisen se summa. Sulla tosiaan, kun on saanut haettua sitä autolta ne rahat ensin sen puhelimen kanssa, kun mä tosiaan eilen voitin itse lotosta sen päävoiton, niin mulla on kyllä varaa sitten maksaa se, että niin. Ja sitä paitsi, yksi mun kaveri omistaa Amerikassa 3 maailman isointa pankkia, että kannattaisi nyt pikkuhiljaa alkaa luottaa niinku muuhun, että mulla on kyllä varaa maksaa se puhelin, että niin. Jos vaan antaisit nyt mä testaan, että mahtuuko se edes tänne mun housun taskuun, ja käy vaikka pikkuhölkä heitän tuohon talon kulmalle ja takaisin, että tiedän, että olisiko se sitten niinku hyvä lenkkeilypuhelin vai ei, että niin. Niin miten on, että tehdäänkö me ne kaupat niinku nyt vai sitten ihan saman tien, että käykö sä hakkaan sen puhelimen nyt mulle tähän, niin.